Okei, eli joululahja. Ja no, joululahjana sitten ostin niitä bokseja, vaikka mä vihaan lootboxeja, mutta no, sitten piti ostaakin niitä. Eli toi, mulla oli siis sellainen, että mä täytin kultaa, niin sitten mä ajattelin, että ostaa se lootboxeina sitten, kun sitten tulee aina automaattisesti kultaa. Ja sitten mä sattun saamaan nämä kaikki, mitä tässä oli saatavina. Eli sellainen ihan kiva pikku bonus. Eli mä ajattelin vaan, että se kulta tulee ja sitten jos tulee sattumat bonuksena niin tämä tankki, niin tosi kiva juttu, jos tulee muita, niin no, sama tuo. Ja tämähän on siis, tai tiedä, 8 premi, ja sitten tässä on toi tuplaputki. Eli tällainen vehje, ja tämä taitaa olla, onko tämä toinen peli vai jotain sinne päin, tällä tankilla. Fulltel 8 matchmaking ekana päivänä kun pelas, niin me oli melkein kaikki sitä. Ne ollaan tuossa Hiekkajoella, Sandweaverä muistaakseni, niin juu kyllä. Ja tässä näkyy, niin ekana mä selitän pikkasen, mitä tää meinaa. Eli tuossa on vasen putki, tämä näin, ja tuossa oikea putki, että onko siellä kuula sisällä vai ei. Ja sitten ne vampi myös samaan aikaan. Ja tuossa on toi pieni vaalea retikle, eli siis ympyrä, niin silloin se on ampuu eka, jos ampuu yksittäisiä laukauksia. Tuossa niin kuin näkyy, noin. Ja se lataa sen 12 sekuntia yhtä kuulaa. Ja sitten jos laukaiset kummatkin samaan aikaan, niin se lataa 23 sekuntia plus 4 sekuntia, mikä se on lokki. Eli se ei tee mitään sillä aikaa. Tän tankin yksi huonompia puolia on toi tykki, toinen kääntyy hitaasti. Eli se on sellainen huonetto siinä. Osuisko? Ei osunut. Ja jos haluan ampua sen tuplalaudeksi, niin pitää tuossa pitää 3 sekuntia vasenta hientapin pohjassa. Silloin mun mielestä on paljon vaikeampi tähdä. Ei taivu. Oi! Jaha. Mä sais koista mua, mutta aivan hemmetistä Tää on siitä huono, että nykyään niin täältä ammutaan ihan älyttömästi niin suoraan tänne. Tosi vaikea puskea. Ja kun mä haluaisin puskea. Mut se on äärimmäisen hankalaa, koska tausta tulee niin kuulaa koko ajan. Se vaihtoi hiittiin, nyt mä painan itse taaksepäin, koska mä en pysty hyökkäämään tonne, koska siinä vaiheessa mä hyökkään tonne, tulee niin paljon kylkeä kuulaa kuolla ja voi. Eli tämän päivän meta on vähän huono mun mielestä siihen puskemiseen ja sitten niin kuin tässä sellainen, että päästään. Nyt voi saapua tupla, nyt lähtee tupla. Toinen vaan osu. Ja nyt näkyy kukaan kauan mä lataan sitten tämän kanssa. Mut joo, siis tässä on niin kuin siis sellainen toi äärimmäisen vaikea puskea, äärimmäisen vaikea vetää wolfpackina, minä on niin just mitkä on sellainen mun juttu ollut tässä pelissä tai äärimmäisen. Et mun statsit tulee meni alaspäin tässä pelissä nytten ihan siis selkeästi, koska meta ei ole mulle sopiva. Mun pitäisi itse sopeutua siihen, niin nyt vaan yksi laake. Eli vittu, että otta kahta. Tuo. Eli ja mun pitäisi itse sopeutua ja se on mulle äärimmäisen vasten mielestä, että sopeutuu siihen, että ollaan hulldownissa ja ammutaan. Ei mun juttu. Mä haluaisin liikkua enemmän ja päästä kimppuun ja niin edelleen. Nyt tuli läpi meikäläistä. Ei tullutkaan vielä. Joo. High explosive, nyt tuli läpi. No ei tullut läpi, vaan tuli damage. Ehtiikö laittaa toisen? Ja jos ampuu sivais, kun tää on lataamassa vielä toista, niin pysäyttää sen lataamisen kokonaan. Eli sen takia odotin tuosta. Okei, en viitti ampua tuosta. No ammuttiin, mutta... ISM. Ja nyt näkyy. Mä laukasin tuon toisen ja nyt mulle meni lataus kokonaan uusiksi tosta. Eli nyt odotetaan sitten pitkään.
Joo, nyt ne hyökkää. Tosta ei vitti ampuu. 2-8. Ja etelässä on ongelma. Keskusta on niitä jotenkin pitänyt. Toi kerto vähän liikaa kylkeä. Sitten menee läpi. Meitä pitää nyt ton mun DPM eli damage per minuutin korkealle, eli mä yritän antaa seuraavan ennen kuin mä ammun. Nyt se ammutaan vasta, koska muuten ei pysty, muuten tuolla talia pitkään. No joo. Mut tossa oli tällainen ottelu tällä tankilla. Hyvin blokattua, eli 8 tiä esse, mitä blokkaat oli ihan jees. Tykki toinen kestää aika hyvin. Ja sitten katsotaan vielä, minkä näköinen tää on. Siinä on tuplaputket savuamassa. Ja seuraava. Jep, eli uudestaan samalla tankilla. Eli kammo, koska nyt on... Eli systeemi ollaan mountain pääsissä. Ja... Mä laitan ekana haikkuosio putkea. Eli tossa kun katsoo damakea, niin tossa tupla osuu, niin se on tonnin damakea, joka menee läpi kummatkin. No, ei mä saa haipikas, mutta... Pöytäessä, no joo. Ja jees. Ja High Explosion on sen takia putkessa, koska tästä voidaan ampua tonne päin ja osuu ehkä johonkin tuollaiseen vaikka LHM tai Blokettoon. Mutta eikö se mennä tuonne alas juuliaan, mutta se ei ehkä kannata. Tuossa esimerkiksi koettuja, niin laukasti sinne päin. Ja sitten nyt vaihdettiin kummatkin. Eli jos vaihtaa laakia, niin se lataa kummatkin putket. Ja siinä kestää kauan. Nyt kun katsoin tätä karttaa tässä vaiheessa, niin Blokett on yksin tuolla. Ainakaan mietin. Eli mun ei kannata lähteä sinne auttamaan, koska yksinkertaisesti mä kuolen sinne. Tässä on kivi, millä pystyy holdaamaan. Yritin saada silleen, että fall back, mutta ei se pääse enää pois. Mä etän käydä vähän tukemassa sitä, että nyt ei joka puolelta vettäisi. Noni. Sitten takaisin. Siis tsekatkaa tätä meidän tiimi, mitä tää on. Oikeesti, kattokaa. Täällä kaikki. Jätetty etelä. Nyt täällä on yksi tankki pitämässä. Kaksi oli alunperin. Tällä tietä ei ollenkaan suojattu. Mikä tää on? Nyt täytyy sanoa, että toi tiimi ei ole ihan mukana. Joo. Siellä on niinkun... What? Mitä tapahtuu? Siis nyt mä en oikein ihan ymmärrä. Joo, mutta on nähty, kyllä. Mutta ei nyt osta kulmasta läpi. Mä oon siis tässä näin niin, että musta näkyy vain tykkitoinen. Ja nyt on onneksi, kun mä laukasin sen yhden laukasin, niin mulla on tää putki käytössä. Eli se auttaa tuossa aimingissä tuosta ylitte. Tuo vähän nopeutta lisää tähän, koska katsokas, pohjasta tuli läpi samalla niin tankki kuin minä. Mä yksin yritän pitää tätä puolta. Ja nyt noin lähti liikkua tuohon suuntaan tuhoamaan tota. Joku ehti ampumaan. Mä pistän välissä nopeutta. Vihollinen on paljon aktiivisempi. Kato, mun tulee kohta takapuolekin joku. Noni. Skorpi on G. Mistä veti läpi? Aha. Koska pystyi. Toi oli vaan niin kivaa. Ja tosiaan toi ei ollut kahden, niin kuin toi ei ollut piksua. Tuo oli kivaa. Esimerkiksi tuplalaukaus.
Nyt kun olisi tuplalaukas vedetty, niin mulla tuo lataaminen on vähän ongelmallista. Jos mä olisin vetänyt yhden laukas siinä, mulla olisi tuossa lisää vedettävänä. Ai tuossa on kiveä sitten. No. Minkäs teet? Kaksi korpionia. Ois kiva, kun pystyis laitat kummatkin polkat. Joo. Niin, jos joku ihmettelee, että minkä takia mä huono tässä minkä takia mä en hyvä tässä pelissä, niin no joo. APCL. Nyt vaan pitää kestää sen aikaa, että mä saan kummatkin putket ladattua. Voidaan tehdä paha fall back, niin mä pystyn tästä falla backia. Tulka. Kato. LT meni. Nyt on tuplan luossa. Ai, että on ihana. Siis tää ei todellakaan paras peli. Fiksuinten peli, mutta tos vain näkyy se tuplalaukaus. Sen takia tää oli tässä. Eli näin. Katsotaanko tämän ottelun loppuun, en muista yhtään. Siinä mä palan. Ui. Joo, en katsonut loppuun, mutta häviö tossa tuli. Joo, eli nyt ollaan Ilskissä. Ja siinä onkin mun tykkytuolissa karhu. Jos joku ajattelee symboliikkaa, niin Venäjän karhu ja sitten Suomen lippu niinku tossa. Mut joo. Niin tuplaputkella Enskissä ja toi nyt on 9-tielin ottelu. Tähän voi nähdä siis 10-tielin. Ekana päivänä oli niin paljon, kun otetaan. Sinne meni. Tuli vaan kivaa. Mut siis toi postgameista näkyy, että osuinko. Voin kertoa tässä vaiheessa, en osunut kumpaan. Katsotaan kumpikään meni läpi. Mut se oli kivaa. Eli tää on sellainen tankki, että täällä on varmasti sanonut, ketä osaa pelata, osaa käyttää tosi hyväksi tätä mekaniikkaa niin päin ja hyvin. Sitten taas tällainen niin kuin tavallinen tallaaja, kuten minä, niin tällä saa aika hyvin aikaiseksi ja sitten tuolla saa joskus sellaisia, niin kuin täällä on kiva pelaa. Eli tää on aika forgiving tankki, mitä antiasuntava tankki, eli täällä etenkin tiekasissa. Koska tää yksinkertaisesti, niin katsotaan, että T10 meni tuonne asti. Tässä on armoja, tässä on toinen putki, mitä ihmiset pelkää, kun että onko se tuplana vai ei. Eli tää on siis mukava tankki pelata. Ne T10 meni tuolla. No sit se on pakko mennä tukemaan, niin hirveän kovaa tää ei kulje. Nyt on niinku tallan pohjassa. Ja tossa toi tykkitoinen käyttöä hitaasti, se on sellainen niin kuin aikamoinen välillä jopa ongelma. Ui. Buu! Silloin jotain hajalla, kun saa mun noin hitaasti. Se haluaisi tulla hyökällä nyt vielä kun... Ai! APCL. No nyt toi lataus keskeytyi, niin lataa pitkään pidempään. Nyt mä sain tuolle, että odottaa hetken, koska... Ja edit fire. Nyt voidaan mennä, koska mulla lataa niin ensin aikaa. Ai itse, mä en osunut tosta. Olis pitänyt odottaa nyt taas se hetki, että olis toinen putki ollut ladannut. Yritin ottaa sitten tääkkiä ilmeitä, mutta ei lähtenyt. Tää ei siis en osunut vielä. Ehti kampua, ei ehdi. Nyt mulla on toinen putkessa. Nyt mä yritän olla, ja. 12-2. Tämä menisi taas toistepäin kuin edelliset ottelut, eli
tässä tuli sitten omalle tiimiltäinen voitto. Hyvä käynyt. Ai se osui sitten täkkiin jostain syystä. No joo. Ja ehtii vaan ampua kainavaa, niin vielä ei ehdi. Ehtii ampua luomista. Aha, no niin. Siinä on maastoutettu sitten. Tällä tankilla. Hei. Okei. Okei, eli tuolla Mannerheim Lainissa. Ja nyt on hyvä matchmaking. Eli toi kutostiaja vastaan. Tällä tankilla, 6-8. Ja lähdetään etelään ja laitettiin High Explosive putkeen, koska siellä on tiellä 6 vastassa. Täältä mennään. Ja etelästä on tarkoitus mennä niin tästä alas ja tuolta läpi. Se on gameplani meikäläisellä hyvä. Hevet tulee mukana. Pohjoisakin menee ihan hyvin porukkaa. Voi hyvin pitää täältä. Tuolla olisi tietysti aika kiva kohdittaa superhelkätti. Ah, 13.75. Oikealla kiinni ja tuplanappi pohjaa. Kuole! Ai. Tuossa vaiheessa oli niin, että se lähti sinne. Anteeksi, tätä yskää. Nyt taas varmaan toista, että mä oon yksin täällä. Noi jää tuonne hyvin taustalle noin vastusta. Meidän omat tiimi, mutta toi oli kaunista. Toi oli siis aivan niin kuin... Ja tuplakuulat. Aha, toinen ei mennyt läpi. Bling! Nyt jäi tie avoimelle, mutta nyt jäi tie avoimelle. Ammujakin meni vähän kanssa, eli nyt ollaan ongelmissa. Löyvän tulta ottaa, kato spottin ja se tulee takaa tulee. Mut siis joo, ja niin... Toi oli upeeta. Ottais vielä kerran. Se oli semmoinen hieno. Vielä pari kertaa. Ai. Spotter 13.75 nyt vasta. Oi, kuole. Ja nyt lähtee tuplalaakaus, tulos niin kuin näkyy, ne on meni yhteen. Lataus. Onko enää, siis vaikka tämä peli muuten meni ihan päin pirkkalaan, mutta toi teki tästä niin kuin siis sellaisen, mitä oli. Yksi nautinnollisimpia pelejä niin kuin ikuisuuteen. Eli näin. Joo. Seuraava. Mitä se on muuta? Seuraava tuplakuula, mikä oli, niin tää ei mennyt yhtä hyvin, mutta siinä oli niin kuin sellainen fiilis, mitä lähtee seuraava kanssa. Mutta se ei mennyt niin hyvin. Seuraava. Joo, eli sitten ollaan Glacierillä ja matchmakingin helli. Ja edelleen tuplaputkella, koska pelasin tällä aika monta peliä. Tuo uusi mekaniikka on itse asiassa on hyvin tehty. Se on aika kiottava ja toimiva.
Ja sitten tiedokselle KV3 menee tämä linja eteenpäin, eli sitten on tulossa nämä tuplaputkitankit, niin kuin normaaliin tektriihin, ja ne lähtee KV3 eteenpäin. Eli se kannattaa ostaa takaisin, se on kyllä siis oikea tankki, mutta siitä lähtee sitten niin tulemaan nämä seuraavat. Näin mä lueskelin tuossa, kun kiinnosti sen verran ne viiden tatoja. Mäkin otan yhden linjan kindauksen lisää, koska haluan. Sillä on tituplia, jos tuossa lennäkin viitteen tullut. Eli ja nyt pidettiin takaisin AP-putkeen, APC:lle, eli noin kuulla. Mutta se oli tossaan niin kun, että KV3 menee eteenpäin tässä tää linja. Nyt jos satut tän tankin saamaan tai sitten kiinnostaa tuplaputken, niin tuplaputkia siis saa siis ihan ilman rollausta lootboxeista niin myös. Mä jään tänne. Progetto on tuolla yksin. Mennään saattamaan progettoa. Koska voidaan. Tässä on tää riskikohta. Neljä sekuntia, 3, 2, 1. En viittänyt vetää siihen tuplaa, koska ei yritettänyt. Nyt odottaa taas, että toi kuula palaa. 2, 1. No, nyt se on lannossa toinen putki, ei nyt kestä. Aha, mikä? Mennään eteenpäin. TP käyttää APC-kultakuula. Noin saa tapahtua TP:n kanssa, mä voin mennä sitten sen taakke. Koska se on vähän huonossa paikassa, eikö sulla apua? Tupla. Eli tässä näin, niin toi olisi pitänyt ottaa oikealla kiinni ja sitten voidaan lataamaan tuplaa. Ja nyt pitää odottaa taas toi pitkä lataus. Siinä käsi siis se damage per minuutti käsi, jos ampuu tuplia, mutta se on tyylikästä. 4, 3, 2, 1. Nyt on tuplat putkessa. Pakko. Boom! Hei Churchill, mitä sä teet? Mitä sä teet? Ai itse olisi pitänyt odottaa se vähän aikaa. Tuo oli virhe, niin kun, mulla oli varmaan mielessä se, mutta no. Kato ihan hyvin siinä niin kun. Noin. Joo, tää oli tällainen niin kun peffa raiskaus, mutta minkäs teet? Tää oli siis oi hullukan ja tohon niin kauaks aikaa, että mä ennisin tuplat vetää. Se olisi ollut vaan niin ihanaa. Mut joo. Eli tällainen tankki on tämä. Ja no, onhan tää kiva. On tää tosi kiva. Niin toi kasitie, eikö tää vielä tekee hyvin rahaakin. Eli näin. Lisää joululahja tankkeja, tääkin tuli niistä. Ja tää on ensimmäinen ottelu, ja mä en tainnut sen jälkeen pelata edes tällä, kun mä tän hommasin. Eli no mulla on linja menossa tässä vähän, tää on ihan hyvä saanti sen takia. Sen takia niin ja nyt ollaan, niin kuin näkyy, kun kasitielin matchmaking taas. Ja me ollaan siis klippillä.
Ja tämä on sellainen autoluoden kanssa, mutta tämä on se vissiin se vastikkainen autoluoden. Mä en itse asiassa tiedä tätä mekaniikkaa kannalta, että miten se taikalleen toimii. Mä oon jossain videossa joskus nähnyt se, mutta eihän mä muista. Mä itsekään olen käyttänyt tällaista. Ja sitten kun mä en hyvästi tuossa katselen niin kun Wikipedia, mä oon katsonut muuta videoa nyt vähän aikaa sitten, siinä vaiheessa kun tavallaan äänestyin takaisin bottiin, että mitä tässä nykyään on. Mutta en siis, kun mä pelaan itse tätä ja mä teen videoita tästä, niin mä en katsele juurikaan muiden. Mä katselen sitten taas videoa, niin mä katsoin esimerkiksi Starcraftia aika paljon, Starcraft 2. Niin se on sellainen, mitä nyt tulee katsottua. Ja sitä mä en itse osaa pelata. Olemme sen kampanjat ja muut pelannut läpi niin haidilla, mutta siis mä en osaa pelata sitä silti. Se on oikein vaikea peli, mitä löytyy, jolla on oikeasti hyvä pelaamasta. Ja tällä kertaa ollaan keskellä, katsotaan mitä näkyy, missä näkyy niin edelleen. Tekis mieli käydä ampumassa. Okei, eli otetaan 5 sekuntia. Hyvä linnattiin. No eipä mennä uudestaan siihen. Oi, siellä olisi niinku Jackie osuma ja muutkin saa ampua sitä. Joo, eli tässä on näet se, että mitä enemmän saa ammua, niin sitä pidempään talataan. Daa. Mutta niin siis toi yksittäisen latausaika pitenee siis sitä mä taipin. Eli sitä lampuu aina yhden kuulan kerrallaan, niin tosta se on kaikki ladannut silloin, että on kaikista kovin damage per minute. Kato, mulla on takanakin joku. T4. Tässä oli viimeksi, näytti pahalta, kun se yksi ampui. Mä vihaan sitä, että täällä on tää ja tää. Tosi vaikea puskea, tosi vaikea tehdä mitään tuosta keskeltä, kun täällä on tää alue ja tää alue. Nää on niinku, ne pitäis mun mielestä poistaa, siellä missä on TD-kämppi. Mut se on vaan mun henkilökohtainen mielipide. Ne, ketkä pelaa TD-tä, varmaan tykkää noista paikoista. Mutta minä en. Tässä vaiheessa mä en oikein tiedä, mitä tekee mun näkyy tuo tankin. Tankki, minkä näköinen tuo tykkitoni käytyy väät puolelta. Nyt ladataan pitkään. Mut ei haittaa, mulla on saanut tulevallinen paikka tässä. Tai suht tulevallinen. Tosin mä oon aika yksin tässä. Myöden pitäis päästä etelästä läpi. Mä oikeesti odotan, että mulla on niinku kuullaan putkassa, mutta jäkätään, niin mä pystyn sieltä tappelemaan. LT. Pitää tuo kivi, mikä mun takana on, niin oikeasti mun takana. Niin mua ei pysty saapumaan tuolta. 4-4. Aha, en edes osunut sitä siihen tuosta. Hyvä se LT lähti. Hyvä Skorpion, thank you. Tuossa se ei kiva, se on se selässä. Pantaja kattelee meikäläistä. Mä en tiedä yhtään mikä tankkeessa se on. Mulle ei hajuaka, mikä tuo Pantaja on. Onks se tsekki vai? En mä tiedä. Aha, okei. Okay. Se ampuu ainakin nopeasti. Mä en tiennyt tai muistanut. En tiedä. Mä en tiedä näistä kustuusista tankista, mikä on pumillakin. Anyway, tollainen vehi on toi. Yksi joululahjatankki. Ihan kiva saada miesten koulutusta tuossa noin, jos tulee jaksaa joskus pelata. Ei ole mun tankki, niin kuin siis ainakaan tunnustit tällä hetkellä. Sitten mä sain tällaisen. SU-130 PM. Hillitön alfa, tämä on hemmetin kova alfa, kova penetration. Lataa jälkyttävän kauan, tässä ei minkäänmoista ajamaa. Ja eli toisin sanoen, tää ei todellakaan ole mun tankki.
mä oon pelannut tällä tämän yhden ainoan pelin ja toista. En usko, että tulee pelattua vuodessa nyt 10 ottelua. Ei ole niin kuin, ei siis... Ja sitten se ei muista, että tykki toinen käytänyt, mutta kun johonkin tästä just jästäs tohasti. Siis voi jästäs nää on. Tää pelityyli, mikä tällä on. Eli pystytään taustalla ja ammutaan tarkasti ja hajavoin ja tehdään damage on aivan hilveä mun mielestä. Siis... Tää on yksi niistä peleistä, missä mulla riittää kärsivällisyys, mutta se johtuu siitä, että mä oon pelannut tätä aikaisemmin sillä hevillä ja sitten nopeilla laiteilla ennen tätä. Vaivaan niin kuin 10 peliä, että mä pystyn pelaamaan yhden tällaisen pelin ennen kuin palaa kiinni tähän tankkiin. Siis miten tätä jaksaa? Tsekatkaa nyt. Mä oon täällä, mä yritän katsoa jotain kohdetta. Ei näy, ei näy. Miten tätä jaksaa vaan siis niin kuin olla täällä? Stohi. Niin kuin... Sitten lataa ikuisuuden. Ohi. Siis on vieläkin. Hyvä osuma. Mutta jos ajattelee sitä, niin mä ammuin 2 kertaa täysin täydettä laukaus siihen. Ja ohi. Ja sit mä seison täällä. Ohi. Tuohon tietysti on pieni mahdollisuus. Tää tällainen pelityyli niin varmasti sopii joillekin ihmisille. Oikein hyvinkin. Ja täysin täydettä. Hyvä, nyt osa. Sopii joillekin ihmisille, mutta mulle tää ei niin kuin... Mä mietin sitä, että pitäisikö mun myydä tää vee kokonaan pois, koska ei täällä tule pelattua. Ei näy. Ei näy. Ja sitten mulla ei muuta oikeastaan TD-tä on millään niinku... Siis mä tykkään sellaista TD-stä, kun mulla voi puskea. Ja sellaisella on ihan kiva pelata. Esimerkiksi kun T95. Niin siinä tietysti on se hitaus, mutta sä voit puskea sillä siinä armoja ja näitä. Esimerkiksi mulla on siis se superhelkätti, mutta mulla on ainoa miesty, mikä mä voin laittaa sinne on T95-miestö. Ja T95-miestössä on tällainen kiva huono puoli, että siinä on minkäänlaisia kamoskilleja. Mulla on epäimiestä siinä. Eli superhelkätillä taas pitäisi olla niin kuin kamoa. Mulla ei minkään muista, eikä tule, koska se on sinne tarkoitettu. Täällä. Siis tää pelityyli voi luoja. Mä en oikein keksi mitään muuta voisi tehdä, koska täällä ei voi tapella vastakkain, koska tää lataa niin hitaasti. Sitten tää tietysti ei liiku, täällä ei voi pyörittää ketään. Ja sitten tässä ei ole minkäänmoista armoria, eli tässä tulee kaikki läpi, niin eli kiitti. Nyt on oikein otettu kiinni. No tuo oli vanha laukauskin. Yritetään etsiä kohta, mistä voit ampua sitä. Joo, mutta en suosittele tätä kyllä niin kuin, jos yhtään tykkää niin kuin, pelata peliä eikä vaan olla takana ja sitten kun sanoin niin inho ajatia, mutta siis ajatella sä pystyt katsomaan, miettimään paikkoja, mitä sä tunnaat, minne sä ammut, mistä ihmiset puskee, niin pystyt suojaamaan niitä, tai sitten jos ne puskee, niin pystyt pysäyttämään niitä, ja sitten sä pystyt koko ajan tekemään jotain. Tällä sä vaan odotat, ja voi luoja, se on tylsää.
Mutta ne, ketkä osaa pelata tällaisella tyylillä, on kärsivällisiä, niin saa varmasti paljon aikaa tässä pelissä. Niin, eli erilainen pelityyli, erilaisia ihmisiä. Hyvät meitä on erilaisia. Niin toi... Joo, mutta ei ole mun tankki. Todennäköisesti en tiedä, pitäisikö tämä ihan suoraan myydä pois. Täytyy katsoa paljon sit sapiokkaa. Alright, mut sit seuraava. Sit mä sain tällasenkin, eli S75 Teamspeak. Ja Ruinpeissä ollaan, ja tän näköinen tankki. Mä on mustan tykki toi, niin mun mielestä näytti tyylikkäältä. Aasehan kiva niin kuin heavy miestökouluttaja riittää sitä näin. Siis aika tavallisen oloinen tavallaan, niin kuin, ei mitään erikoista. Aino ihan jees, tykki ihan jees, nopeus ihan jees. Tai niin kuin tankki, mitä mahtuu tusinaan 14. Miesten koulutukseen ja sitten kreditteihin ihan kiva. Mutta mieluummin pelaa sitten sillä jollain toisella telkasipelillä. Eli tuskin tulee hyvästi pelastua tällä. Vaikka tää on ihan siis ok. Ok ei liitä. Et esimerkiksi se 7032, niin nyt tosiaan on paljon kivempi pelata. Niin se on tällainen, mikä tekee sitten tästä tankista vähän sen niin kuin... Aha, au! Tää ei ollut fiksua. Tää ei todellakaan ollut fiksua. Tässä näkyy, että mä syötin omia hipajeita niin tonnin pois, ja mä tein 3,5. Tosi fiksusti pelattu. Tosi fiksusti. Kolmannen ylitte, ja sitten tää... Millä sä pusket esimerkiksi tonne? Et millä? Näin. Ja sitten mulla on kuski kuollut. Sen takia tää liikkuu näin nopeasti. Ja sitten kautta tulee toiselta puolelta. Siinä menee Kainavalan AX. En itse asiassa tiedä, mikä se käy. Kato, ne puskee. Hienoa, että joku puskee. Toivottavasti toi saa aikaiseksi myös. No, me johdetaan vielä ne puskee. Ne puskee myös etelästä. Kato, ne on tulos oikeasti tänne näin, niin tästä saa tällaisia ihania laakeja. Yritin pysäyttää, eli yritin osittaa teloihin, mutta ei osunut. Ai, aivan oikein, että mä oon tuli vanha laukaus. Yhtä käyttää niin, että mä olisin kanssa blokattua jotain aikaiseksi tästä. Renegade, niin näkyy tosi paljon. Se on ilmeisesti joku tollainen palkintotanki jostain, tai saa jostain varmaan, niin näkyy tosi paljon. Yhtä vaan pitää kulmaa, että mä saatais tulla etelälle aikaa. Yksi pois. Hyvin nuo puskee. KV3 tappu, mutta okei. Hyvä sille. KV3 niin se on muuta aikaa, kun sun eikä takki. Mutta ja tässä on tää on, siis kun katsotte niin ihanasti nuo puskee tuolta, nuo puskee tuolta. Tosi upeasti pelattu vihollisen tiimeltä. Bling! Hyvä, tosta ei enää saa blokkia. Mutta tollanen takia ei tietysti näyttänyt hirveästi, mihin tämä takki pystyy, mutta en mä täällä pelannutkaan juurikaan. Se nyt oli vaan se, että saatiin tää joululahjaksi niistä bokseista, niin nyt tulee tuolta. Tää on upeasti tehty vihollisesta. Harmi, että mä en ollut vihollisen puolella. Oi, kun toi on mahtavan näköistä. Hienoa! Upeeta toiminta. Hei, mä voin kuvan pulmaa tähän tankkiin. Niin, tää on siis niinkun... Nyt vaan tuli ja teurasti. Hienoa. Hyvin pelattu vihollisota.
ei tässä enää näkyvistä. Okei, Firefly ja Eulenbergissä. Mä löysin tän ja sitten joku Petagne Pantlein ja sitten jotain muita loutiereja ja niin tuolla tallista, mitä mä en ole koskaan pelannut. Eli tää vissi kanssa tulee lootboxeista. Kai. En mä tiedä. Siis jännittävää, että mä löysin tankkeja, mitä mä en koskaan pelannut Premium tankkeja, niin muutama kutostiei. Ja sitten tietysti loutiereja, niin löysin tallista, mitä mä en ole koskaan nähnytkään. Eli jotain palkintankkeja jostain, whatever. Niin, tää on siis joku, en mä tiedä. Tää on tällainen tankki. Näyttää jännittävältä. Mä laitetaan totta kai kammat saman, kun mä löysin tankista ja nää muut. Niin, ja Suomen lipu. Näyttää siltä se niinku toi Kandepesin olisi hyvä. Joo, just testasin tossa. Eli silloin me mennään, tai kun kokeilin sitä heti alussa, niin silloin mä ajattelin, että tässä on varmaan hyvä. Eli niin kun tankkitietämys 0, mutta sitten mulla on pelejä paljon alla, eli tarkoittaa sitä, että niin, toi jotain pientä kädellä on, mitä voi tehdä missäkin. Ai Cromwell, kuole, no on hyvä. Eli näin. Ja sitten tuosta viime videosta niin oli loistava kommentti niin tältä Teijalla Shadow, eli ammutaan tätä tosi kertoa. Siellä on mun virkaveri. Aha, ajatellen. Mut mä luen ton, minkä kommentti se heitti, ja sitten tosta niin vielä vastaan siihen. Eli Real Shadow kirjoitti tosi hyvää settiä jälleen kerran. Kiitos. Pitää katsoa tonne. Joo, soi. Oot yksi ainoita kanavia, joita enää jaksan katsoa YouTubessa ja WOT-pelinä ylipäätään. Sua on iso kiittäminen nimittäin. Sun videoja katselemalla opin pelistä perusasiat ja paljon muutakin. Olen Famessa. Ja niille, ketkä et jäädä, niin Fam on aika jumalattoman kova klaani. Eli olen Famessa nykyään, mutta ilman sun kontenttia en usko, että olisin sinne koskaan päässyt. Plus, vaikka et ole paras pelaaja, pitää paikkaansa, en todellakaan, vaan hieman keskivertaa parempi, osaat hyvin avata ja selittää kaikki asiat kaikille ymmärrettävästi. Thank you. Toivottavasti saisit jossain vaiheessa tehty enemmänkin videoja, varsinkin WOT-aiheeseen, koska nämä on sitä parasta ajanvietettä. Thank you. Eli tarkoittaa parasta ajanvietettä, eli diskatessa tai muuta, niin voi esimerkiksi pistää nämä päälle. Pidä kuitenkin mielessä, että oikea elämä voittaa aina pelin, ja sen takia pidän väkisin pelata, jos siltä ei tunnu. Ja sitten vielä isolla kiitos. Todellakin siis elämä on se tärkein juttu. Pelaaminen on kiva. Niin kiva asia kyllä, ja siis se on hyvä harrastus muiden harrastusten joukossa, mutta se ei saisi niinku liikaa olla, että esimerkiksi mä en usko, että kovinkaan helposti enää mä en lähde mihinkään klaanitouhoihin tai muihin, koska ne vie ihan älyttömästi aikaa. Ja sitten toi Rio Sano, joka Famessa on, niin mä uskon, että siellä meritään vielä klaanisotia sun muitakin, ja että siellä oppii vielä paljon nopeammin tästä pelistä, koska pelataan kovia tiimejä vastaan kovaa. Ja sitten tässä puhutaan myös vanhoista hyvistä ajoista vielä seuraavassa, eli lisänä vielä, että tykkään edelleen katsella erityisesti sun vanhoja videoja, koska niistä tulee mieleen pelin vanhat hyvät ajat. Mä oon siinä samaa mieltä, että tämä pelihan muuttuu koko ajan, ja itse pitäisi sopeutua mukana. Mutta tällä hetkellä esimerkiksi tämä pelityyli, mikä tällä hetkellä on WOTissa yleisin, ja kuinka paljon on esimerkiksi tuolla taustapuskissa porukka, taustapuskia löytyy, tosi vaikea puskee, yleensä haetaan nopeasti paikkaa ja pysytään siinä ja ammutaan hulldownista. Ja mä taas tykkään sellaista nopeasta wolfpackauksesta ja muusta tyylistä. Ja sitten laittankeilla ei enää nykyään tee niin paljon, koska vievalangi on haitioilla melkein kaikilla ihan järkyttävän kova, niin niillä on tosi vaikea tehdä sitä ihan scoutin puuhaa.
Eli siihen sopii melkein medipaljemmin, niin se pystyy vielä tappelemaankin. Eli tota, näin. No, LT-100 on ehkä pieni poikkeus, sillä pystyy hyvin sukauttimaan. Ja sitten varmaan sillä viilirillä, mutta sitä mulla ei vielä ole. Eli tota, toi Ryosanolle kiitos ja tosi paljon tuosta kommentista. Nämä tällaiset kommentit tekee sen, että näitä videoita jaksaa ehkä enemmän jopa tehdäkin ja keskittyä niihin. Keskittyä, minä ja keskittyminen. No joo, anyway, tota, toi niin, niin oikein kivasti. Paljon kiitoksia siitä, niin tuosta tota, kommentista ja onneksi olkoon sitten Famen paikasta, vaikka se vissi on jo aika pitkään ollut. Ja tarkoitus onkin se, että siis mun kontentti niin, niin, ei ole tuossa parhaan pelaajana. Eli älkää vaan luulko sitä, että se, että mä pelaan paljon pelejä, mä otan niistä vaan osan, mitkä näkyy videolla. Eli ne, missä on kuolen suojaa, niin, niin tekemättä yhtään mitään, nolla damake, nolla spottia, niitä mulla on tosi paljon. Mulla on varmaan joka kolmas peli on sellainen. Eli mä pelaan aivan liian aggressiivisesti yleisesti ottaen. Että se, jota toi, kääntyykö vielä? Että sellainen kuin Bloodlust on mulla kans yleinen, eli tota se, että mä näen jonkun, mä lähden sitä tappamaan. 3-0, hyvä. Tää vaikuttaa hyvältä. Ja täs mä en enää uskalla mennä tänne alueelle, koska täällä on aina jotain taustalla ampumassa. Mä oon niin monta kertaa kuollut siitä, kun mä menen tähän näin, tässä toi, ei. Et sinne vaan ei voi mennä. Ne ampuu sieltä piilosta ja that's it. Ja nyt näkyy, että on ottanut kokonaan toisen puolen haltuun. Mä lähdin takaisinpäin, koska siellä on meidän aeti. Eli mä lähdin suojaamaan aetia ja tota toi. Niin meidän T-52 saa mennä noin niin aetien kippuun. Koska ainoa, millä me voidaan hävitä oikeastaan tällä hetkellä on se, että nyt tulee tuolta pohjoisen kautta. Noniin. Pohjoisen puskista. Ohi. No toi oli huono laukaus, mutta se eka olisi pitänyt kyllä osua. Hei. Joo, ei todellakaan se pääs pelaaja. Ja sitten tässä on myös yksi näkeminen, mikä mä en tykkää tehdä, että sun muistui. Mä en yksinkertaisesti osu tonne. Mä ajattelen, niin kun, jos pelaa first person shooter ja niin PC-llä, niin mä ajattelen sitä pleikkojen ohjaimella. Koska mä en ole mikään hiilimies tai millään tavoin. Eli vaikka hiiri ja näppäimistä on paljon nopeammat, mutta mä pelaan sieltä. Ai niillä on vielä yksi aikki hengissä, mikä ei paennut tuolta. Ja siis mikä pakeni tuolta. Au! T-34, Cissi, vitosen tykillä, se on aivan jäykyttävän hyvä. Jäykyttävän hyvä tykki, se läpistää hyvin ja sitten se on jumalaton DPM, kun se ampuu siis niin nopeasti. Vielä vähän. Kiitos. Onneksi sanon muuta telaajilta toi viisnapa. Nelikolmanneksi siis viisnapa. Ai. Eniten mitä mun pitää valoa, niin on selkeästi se tota, toi T-34 tuolla. Se on se, mitä on just tää. Se pelaa tosi kiksusti sen puskasta. Älkää menkö, se tappaa teidät. Eli se vaan katsoo puskasta ja selkä se menee tuota, toi taaksepäin ja rupeaa tulittamaan. Noin niin kuin näkee. Sieltä tulee kuulaa, sieltä tulee muita kuulaa. Toi T-34 on tuolla iso ongelma. Ja mä en pysty haastamaan sitä tällä. Ennenkä näillä hipajelina, kun mä vuodin niitä pois. 12-11. Tuolla voi olla jonkunmoinen vievalainen, niin kun toi kanssa peli toi M10. T-52 vastaan meidän 3-4. 8-5. Joo. Okei. Nyt meillä on vievalainen, jossa on muussa vähän huonoa.
M44 on ongelmissa, koska se tulee toi T52, mikä ei ole enää lähelläkään sama 52, kun se oli joskus aikanaan. Mut sinnekin on chissi tykki, eli tuossa on Virosana 2 chissiä nyt. Sitä ammuttiin. Ja mä en voi mennä tuonne avoimelle, koska se tappaa mun ihan saman tien. Jos mä tästä lähden eteenpäin, niin tuo T52 tappaa mut heti, koska se on todennäköisesti jossain täällä kohtapuoli. Mä etän vaan katsoa, mistä toi nyt on puolusta sitä. Ja mä annan sen verran etuojelmaa, jos se näkee mun, niin se on toivottavasti mun etuojelmaa. Eikä myös läpi, mutta en tiedä. Tuossa on ihan ok, Pene tuossa T52 kumminkin, että mä en pysty tulemaan tuolta. Noniin, siellä se on. Kesti vähän aikaa tajuta. Jos mä olisin täynnä nopeammin, niin mä olisin ehkä voinut pelastaa tuon. Mä menen erilainen sanomaan idiotiksi. Mä en oikein voinut. Aha, ja sitten me ollaan pohjainen hävitty. Petanne painottei vaan hitti. Nyt laitettiin toi. Nyt mä suhtun laittamaan itselleen ton kultakuulat. Ja mun pitäisi mennä mahdollisimman täältä näin vasemmalta. Että mä en tuu näkyviin. Mä siellä aihitsi ja ohi ja toinen vehi läpi. Tällainen vehi on tämä. Siinä on voimaa noin joululahja tankin. Jos mä vaikka näistä teen yhden videon ja tätä siihen. Katon vielä, että laitaks mä tähän jonkun, mutta en oo varma. Näin. Okei, ja tässä on nyt sitten se pelityyli, mistä mä tykkään. Eli mä pelaan Alpon kanssa, me ollaan Abbeossa. Ja nyt tulee Wolfpack, kuten tässä niin kuin mun tankissa näkyy tuossa. Tuossa on Wolfpack. Eli tarkoittaa sitä, että mennään jostain läpi ja matkalla ammutaan niin sampereesti. Alpo oli täsnä sana, että mennään kasilinjaa, mennään sieltä läpi. Ja antaan, että mä en tarvinnut paljon suostelua siihen ideaan. Eli tää on se pelityyli, mistä mä tykkään. Ja tää on nykypäivänä äärimmäisen vaikea toteuttaa. Ja yleisesti ottaen täältä tulee älyttömästi kuulaa täältä. Mutta nyt mennään. Ja Alpo tulee omalla T40-satasella. Tää on siis viimeinen video tähän näin, ja hyvää joulua kaikille ja uutta vuotta bla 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 ja niin edelleen. Toivottavasti saatte muutakin lahjaa, tai saatte hyvät lahjat ja niin edelleen. Mut nyt ja sitten siellä menee kaksi media tulee muutenkin mukaan, sitten tulee lisääkin porukkaa. Tässä vaan ajotaan, että pitäisi olla hyvät, tässä, jos pelaa tällä tyylillä. Usein tähän jäädään odottamaan sun muuta. Uudeskivissi oli, nyt me ollaan valoissa, nyt mennään vaan. Ja Aite sanoi, että meidän pitäisi russata kasilaini. Mä sanoin, että joo, tai ei sanonut mitään, vaan niin me ollaan tekemässäkin. Se on viisnepaki, älä ja progetto siihen. Ja tankki, jos, ups, soi. Mulla oli high explosion putkassa ja sitten sovittiin ottaa viisnepä aikana pois. Ja noin. Ja sitten 430. Au. Se päätti ampua sieltä. Mulla on hipaita lähtöistä 500. Mitäs mulla on 506 lähtenyt.
niin tota, toi, ja sitten mennään eteenpäin, 7.4, ai itse asiassa sattuu, kun sä sun kato, joku, jotain ammattia kunnolla. Täällä on tää. Ja toi tekee pahan jälkeen. Ja Aapi sanoi, tee tilaa. Ja sanoi, joo, Aapi otti sen laukauksen, koska se oli enemmän hipaleita, ja sitten mennään. Tässä on tää Platoonan pelaamisen ihanous. Noin. Pyrkettä ampui meikäläistä. Sitten se on toi 7.04. Mä lähdin sitä jahtaamaan. Aapi lähti. Udesi. Au. Ampui tot jostain. Aivan ottaneet heitä. Mitä Aapille käy? Au. 7.04. Kostetaan. Oh. No joo. Ja sit on toi modi ja sit tuot tulee vielä. No joo. Häviähän tästä tulee tästä ottelusta. Mutta joka tapauksessa tää on se pelityyli, mistä mä tykkään. Mennään, ammutaan, pidetään nopeata tempoa yllä, yllättäen viholliset ja host kintossa ja mennään päälle. Kieletään ja niin edelleen. Mutta sitten tota, toi, niin kuin näkyy, kuinka hyvin se kannattaa taas. Tästä tulee häviä tästä ottelusta. Eli voi kun tää olisi meitä. Niin että tulisi niin kuin esimerkiksi se, että tulee vastakkain, tulee kaksi bullpackia ja sitten tapellaan ja katsotaan kumpi voittaa sen ja sitten toinen jatkaa matkaa. Ne voittaa sen pelin niille. Silloin tämä peli olisi niin kuin enemmän mun. Mutta tota, joka tapauksessa niin nyt hyvää joulua. Sitten mä laitan tuosta vielä yhden videon, missä oli live-streami pelaamista. Eli se vaan, että mä yksinkertaisesti pelasin, se oli live-streami, eli Twitchistä löytyy. Löytyy, niin mä latasin sen YouTubeen, niin mä pistän sen julkiseksi nyt tämän jälkeen kanssa jossain vaiheessa. Näin. Yes. Hyvää joulua.